Datamate Oy on vuonna 1986 perustettu ainoa suomalaisten omistama riippumaton DVD- ja CD-tehdas. Ainoana suomalaisena sertifioitu ja elektronisesti puristava tehdas mahdollistaa laadukkaimman tuloksen tuotteillenne. Asiakkaan edut ovat toimitusnopeus ja helppous toimia suoraan suomalaisen tehtaan kanssa. Päivittäiskapasiteettimme on 30 000 DVD:tä ja 40 000 CD:tä. DVD-tehtaamme on ensimmäinen täydellinen DVD 9, 5, 10 tehdas Suomessa. Lukuisat tarkistukset takaavat, että tietomassa viedään turvallisesti ja täsmällisesti DVD- tai CD-levylle. Meillä on 2 Sonic Solutionin studiota, joissa autorisoimme materiaalit DVD 5 ja DVD 9 muotoon. Uusi 6-värinen offset-tulostin takaa asiakkaillemme parhaimman painolaadun DVD- ja CD-levyjen pintaan. Lisäksi tarjoamme erilaisia pakkausratkaisuja levyillenne. CD- ja DVD-koteloiden pakkaaminen tapahtuu uudella pakkauslaitteistollamme, kutiste- tai viikkaavalla muovituslaitteistolla viimeisteltynä. Datamate on vienyt ympäristöasiat huippuunsa. Olemme ainoana DVD-CD-tehtaana ympäristösertifioitu yritys. Datamatella on näyttö siitä, kuinka hyvin se täyttää markkinoiden ja sidosryhmien odotukset ympäristöasioista. Datamate valmistaa johtavien suomalaisten yritysten DVD- ja CD-levyt. Lisätietoja sekä yhteydenottopyynnöt osoitteesta datamate.fi.